Maailman valloitti viimeinen muoti, maailman valloitti viimeinen muoti. Sitään ei uskonut kukaan, että tuo naamari meillä muodissa vollalla on. Että tuo naamari meillä muodissa on. 2020 vuosi on vaan, muoti on naamari naamallaan. Siitä saa jokainen ikimuistokseen, siitä saa jokainen ikimuistokseen. Eikä sitä unhoita koskaan ei, eikä sitä unhoita koskaan ei. Että meillä naamari muodissa on 2020 vuodellaan.